20 vuotta opiskelen Jyväskylän ammattiopistossa Priimuksessa ravintolakokiksi. Olin vaihtojaksolla Espanjassa keväällä 2013 ja työssäoppimispaikkana oli ravintola Branca. Tämä vaihtojakso kasvatti hirveästi mun itseluottamusta ja rohkeutta. Huomasin, että kokin työ on joka puolella maailmaa samanlaista. Kokkina on helppo mennä töihin ihan mihin päin maailmaa tahansa, vaikka kieli ei olisikaan keittiössä sama. Kerran opitut taidot käyvät joka puolella maailmaa. Kokin ammatti on hyvin kansainvälinen ammatti. Suosittelen ehdottomasti vaihtojaksoa kaikille. Ulkomailta saa ainutkertaisia kokemuksia, jota ei muualta saa. Tätä kokemusta ja rohkeutta lähteä uusiin haasteihin arvostetaan paljon myös työelämässä. Hankkeessa mukana olevien kumppaneiden keskinäinen yhteistyö on selkeästi syventynyt ja ymmärrämme paremmin toistemme tapaa toimia ja opiskelijoiden perehdyttäminen lähettävässä oppilaitoksessa on helpompaa, kun on pysyviä kumppaneita. Kansainvälinen toiminta on tärkeä strateginen painopiste oppilaitoksessamme. ECVET-prosessi tuo lisää systemaattisuutta kansainväliseen opiskelijaliikkuvuuteen. Kun oppilaitoksessa kansainväliseen toimintaan tulee mukaan uusia toimijoita, on heidän helpompi päästä työssään alkuun perehtymällä hankkeessa tehtyyn prosessikuvaukseen ja muuhun materiaaliin. Hankkeen avulla liikkuvuuden laatu on parantunut tuttujen kumppaneiden kanssa. Vastaanottavan oppilaitoksen opettajat ovat tärkeässä roolissa opiskelijan perehdyttämisen ja riittävän ohjauksen varmistamisessa työpaikoilla. Opiskelijan arvioinnissa paikallisen opettajan rooli on tärkeä sekä pedagogisena osaajana että myös kielellisenä tukena siellä, missä opiskelijan ja työpaikkaohjaajan välille mahdollisesti syntyy kielellisiä ongelmia. Kun ECVET toimii ihan täysipainoisesti, uskomme, että se myös vähentää kustannuspaineita. Kun tarkoitus on, että opiskelijaliikkuvuuksien määrä lisääntyy ja kestot pitenevät, on erittäin tärkeää, että meillä on luotettavat prosessit ja kumppanit, jotta opiskelijoiden oikeusturva säilyy ja tämä vaihtojen laatu myös pysyy korkeana. Pysyvät kumppanuudet parantavat siis liikkuvuuden laatua monella tavalla. Myös opiskelijat pystyvät paremmin perehdyttämään toisiaan ja vertaistuutorointi toimii tehokkaasti. Oman oppilaitoksemme opettajat hyötyvät hankkeen mukanaan tuomista käytännön kokemuksista. Järjestimme heille tilaisuuden, missä me hankkeen toimijat kerroimme toiminnasta hankkeessa ja sen tuloksista. Hankkeessa valmisteltu materiaali ja nettisivut ovat myös muiden koulutusalojen sekä oppilaitosten käytössä. Kun yhteistyötä tehdään luotettavien vakiintuneiden kumppaneiden kanssa, ei panoksia tarvitse aina laittaa uusien paikkojen etsimiseen. Voidaan todellakin pikemminkin puhua, että syvennetään sitä yhteistyötä ja samalla osallistaa useampia opettajia kansainväliseen yhteistyöhön eri rooleissa. Esimerkiksi saapuvien opiskelijoiden sijoittaminen osaksi meidän omia opiskelijaryhmiämme tai heidän ohjaamisensa työssäoppimisjaksoilla.